Terve! Siinä ramppa kalakattaa. Siinä se kesäloman kunniaksi, kun on joutoaikaa, niin kokeilee tuota Vappavainaan vanhaa niittokonetta. Lähellä tuommoiseen horsvikkoon ja tuommoiseen, mitä tuo nyt on, tuommoinen kaatuu, vaan tuommoinen kuiva tiukka heinä, niin ei taho muuta kuin pukkaa eellä nurin ja ei se niitä leikkaa. Ja pajuu tahtoo olla kanssa, että hyvällä turilla menee poikki. Taitaa olla tuo terä vähän kulunut. Tylsynyt. On ne ollut kovia jätkiä ennen vanhaa, kun ne on istuneet tuolla kopissa. Kuuma siellä. Älyttömän kuuma. Lämpöjä mahtaa olla se 25 korville. 24 ainakin. Paita on hiestä märkäjä. Eikä tarvi yksinkään olla tuolla hytissä, että siinä kavereitakin riittää. Varsinkin tuolla mettäpätkällä, kun joutui pitää ovia ja ikkunoita auki, niin tuli kavereita. Täpä jatkaa matkaa. Pääsee pois. Tosiaan 502 on pyörittämään. Perjantai, sadepäivä ja ajattelin alkaa valtavia maanrakennushommia, maasirtotyö. Eilen tehtiin isäukon kanssa rummun jatko tuossa ja liittymään levennettiin, niin jäi koneet tähän kuopalle. Panin vielä kuorman kyytiin ennen kuin vien koneen tästä pois. Tää ruveta tekee kääntöpaikkaa ja tuohon hakekasojen eteen panna vähän kantavempaa tavaraa. Varmaan tuosta piharemontilta lähtee soraasta, niin jos leikkaisi siitä heiniä sitten. Tää kattoo nyt mitä siinä on, mutta kasvaa horsmikko, että jos siihen ajaisi vähän parempaa päälle, niin pystyvät hakettamaan paremmin. Joo, pitääpä ruveta puuhastella. Joo, niin se tuli sorakuorma kipaattua. Jakso valamettikin nostaa kivi ylös. Pitääpä ruveta kokeilemaan, saanko mä tähän kääntöpaikan tykkää. Pitää vähän leventää tätä pihapiiriä ja josta saisi hakeautot käännettyä sitten. Vaan isoja kantoja, en tiedä. Näiden kanssa käy.
Joo, siitäpä se lähtee. Kääntöpaikan teko. Olisi tosiaan tarkoitus, tuolla on nuo hakepinot, niin tehdä tähän vähän kääntöpaikkaa. Kääntöpaikkaa, jos ne täältä tulee, niin pääsee tässä sitten kiepsattaa ympäri. Jaa, pitää päätä kokeilemaan. Pääsenkö mä tonne kippipaikalle? Tasoitellava paikka tähän mun traktoriin monesti. Ainoakin saatu ainoa varjopaikka koko pihapiirissä oikeastaan. Oikeastaan täällä puitten alla.
Siinäpä on kääntöpaikka. Kääntöpaikan alakua. Tulla kai tuossa hakeaato ympärissä. Tuolla auran tykönä menee. Tuolla on vasta kantoja, että eiköhän tästä tuolla veetti siirtää pois ja käydä tästä taitu. Koneen kerkesi ajaa jo tonne hiekkamontulle, että piti käydä vähän tutkimustyötä tekemään, että saisiko sieltä sorraa jostakin. Hienoa sorraa. On siellä semmonen vähän niinku valusora kerros, että voi ihan se käydä kattoo. No niin. Koitin vähän tutkia, että mitä täältä löytyy. Ei oo kovin paksu tämä kerros. Tässä on ihan hyvää tämmöstä soraasta. Ei haittaa vaikka olisi vähän karkeampaakin vielä, mutta siinähän on puuta ees, puu ees. Lähtis tuonne päin leikkaamaan tätä vähän leviämmästi. Niin. Tämä on nyt otettu vähän sieltä ja täältä, mistä on traktorilla saatu kaivettua etukormaajalla pommituksen jäljiltä, mutta tästä ottais vähän reilummin tuon puun pois ja pintos reilusti, niin tästähän saattais jonkunlaista montualakua saada. Aina sitä tarvii sorra. Tässä joutaa tekemään vähän semmoista tutkimustyötä, mistä sitä saisi tuo mökkitiedota sorastaan kanssa. Niin. Ettei ajomatka tulisi kovin pitkäksi. Saapa nähdä kuin sekalainen video tästä tuli, kun vähän joutui pätkiin kameraa, kun tahtoo aina yleisöä tulla, niin ei viiti kuvata kaikki. Katsotaanpa saadaanko tästä videoa aikaiseksi. Jeps. Viikonlopuksi lupasin niin kovia helteitä, että en taida sekkaantua koneen hommiin ollenkaan. Huomenna on hautaja sitten lauantaina ja sunnuntaina, jos kävis pojan kanssa kalalla. Loppuu mullakin tämä kesä. Huikea 2 viikon kesäloma. Niin siitäpä se taas oravan pyörä lähtee pyörimään. Ja viikonloput on vaan aikaa käydä täällä puuhastelemassa. Tosiaan mulla tulee kotua 30 kilometriä tänne yhteen suuntaan, että en asu täällä, että tulee nuo videot aina vähän milloin sattuu tulemaan. Poika soittaa. Ei muuta kuin seuraavaan videoon tai vastata, niin palataanpa juttu.